9, 8, 7, 6. Joo, 5. Katsotaan, lasketaan. 4. Mä jaksan minne. 3. Eikö se laukku jäi taas sinne jalkaan? 2. Ja 1. Ja tuleeko valoa? Näkeekö? Tulee valoa, tulee suuret aplodit! Mitäköhän tuo pukki ton osas tehdä? Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Namusia ripustettu. Kaikki mukaan! Pikkuisen noksilla, kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti. Ympärillä lapsukaiset laulelevat sulosti. Ja sitten tämä talvi, kun on tullut tänne, niin voitais laulaa sellainen, että ratiritiralla tuli talvihalla. Urapartaa tuiskuu tukka, lumivita, harmaa sukka. Ratiritiralla, sellainen on halla. Ratiritiralla, no mistäs tuli halla? Tuolta pohjan tuntureelta Lapin lasten laitumilta. Ratiritiralla, sieltä tuli halla. Sieltähän minäkin. Jaha, lähdenkos minä kierrokselle sitten? Kyllähän sinä sen tiedät, miten tämä on. Ai vitsi kuule! Puki kainalossa on hyvä ollut. Joo, vähän on jännä paikka, mutta ei se... Nyt on sellainen tilanne, että pukin pitää päästä nähdä tää Lahden tori ja Lahden alue vielä uudestaan. Ja päästetään pukki kierrokselle. Juuri kierrokselle. Ja Marakatti, mitä muuten sanot Marakatin musiikkiliittokoulusta? Teko hieno lauluryhmä. Kiitoksia, pukki antaa aplodit.